presidentti Sauli Niinistö ottaa Turku-hallin haltuun. Rahoviina. Petrus Palmu lähtee karvaamaan! Karmaiseva virhe! Patrik Virta ja Naarmoa! Palmu nappaa kiekon päädystä! Tappara ihmettelee ja TPS johtaa 1-0. Maalitekijänä Patrik Virta. Rahoviina torjuu kiekon. Sitten irtoaa Sebastian Repo. Pääsee siitä puolittain maalin eteen. Laukaus kilpikäden puolelle ja Oskari Setänen selvittää. Sebastian Repo. Tovi on mennyt ilman maalia. 7 ottelua. Kallio viivaan. Siitä hakee Ekeston Jusson. Patrik Virta, laukaus ja Dominik Rahoviina loistava torjunta. Kiekko tulee kimmokkeena Virralle ja Virta pääsee vielä paraatipaikalta tälläämään, mutta tulee iso torjunta Dominik Rahoviinalle. Perin, Heikkinen. Levittää vielä Kalliolle. Kallio ruoskaisee! Ja vetää sellaisen kanunan, että verkko laulaa! 2-0! TPS-anilla toinen ylivoima toimii. Maalitekijänä Tomi Kallio. 2-0-2. Pelattu ottelun toista erää. Jasper Lindstedt tulee ja sitten tulee erinomainen taklaus. Otson rantakari tarjoaa hanuria siihen kylkeen. Vajaa 10 sekuntia TPS ylivoimaa jäljellä. Vielä tulee Ekeston Jonsson, tulee kiertää Mikkolaa. Sitten Siiki ja kiekko maaliin! Ei saa Tappara puolustus alivoimamiestä kuriin. Oskari Siiki tulee taustalta ja painaa 3-0. 2 sekuntia jää rangaistusta jäljelle. Vahvan esityön tekee tähän Lukas Ekeston Jonsson. Ei saa hyökkäysalueelle kiekkoa, Tappara tulee. Karjalainen ajaa ja maalille Rauhala, tulee itse ja tulee tärkeään kavennukseen. Otto Rauhala pistää rystyltä kiekon maaliin ja Tappara kaventaa 3-1. Oskari Setänen katsoo jääpintaa, loukkaa kenties tilanteessa hieman itseään. 1-14 pelattu otteluun, kolmatta erää. Otto Rauhala haluaa tehdä maalin. Järvi-Kaali Järvinen rauhoittaa ja nyt käynnistyy kamppailun viimeinen minuutti. Lehtonen, rantakari, Järvinen ja kiekko kimpoilee maalin eteen, aivan tyhjä nuotta. Ja kiekko pysyy pelissä. Mikko Lehtonen, Otso rantakari ja siinä on Teemu Väyrynen välissä. Tässä vielä Jan-Mikael Järvisen paikka. Yli puolet maalista tyhjänä, mutta siihen se vain kolahtaa. Katsokaa miten Jani Forsström pelaa tuon tilanteen.